Mökillä on mukava lenkkeillä, kuntoilla, sitten lämmittää sauna ja käydä ulkona vilivottelee sitten saunan jälkeen. Meillä on tuommoinen hyönteissuojaovi siinä, että se pystyy menemään saunan jälkeen vilivottelee. Ja hyönteissuojaovi on tuommoinen, että se pitää ötökät pihan puolella ja nyt kun sauna lämpenee ja se kuumentaa tämän pienen saunamökin, niin sitä on hyvä tuulettaa myös saunan jälkeen, että täällä voi sitten vieraat tai omat lapset voi nukkua. Tuo hyönteissuojaovi on aika helppo asentaa. Se laitetaan karmi ulkopuolelle ja ruuvataan kiinni. Käytännössä toimii siitä, että otetaan kahvasta ja vedetään ovi. Ja vastapuolella on magneetti, mihin se tarttuu kiinni. Sillä pystyy tuulettamaan tilaan. Sitten ötökä pysyy ulkopuolella. Ulkoterassilla pystyy vilivottelemaan ja pysyy kesä-talven paikalla.